viimeistä kertaa iltaravialla leopardin muki kädessä höpöttelemässä. Mut sä olisit siinä. Sä oli 3 viikon hölömöilyt on nyt ohi ja eiköhän jutella vähän siitä, mitä mulle kuuluu nyt ja mitä on tapahtunut sen jälkeen. Kaikkea varmaan kiinnostaa, kun kilo kiviä, että mikä meikäläisen parisuhdestatus on tällä hetkellä. Mutta edelleen nuolen näppejäni yksin kotona. Ihan pian kylläkin Lapissa sitä tekemässä, mutta kaikki sporttiset kundit on tekee yhteyttä. Tästä on mun numero. Tulee tässä Esko-toimiston kautta, mutta sieltä on tästä yhteyttä. Ei vaan, siis tosiaan siikkuna on edelleen. Mikään ei ole muuttunut yhtään mihinkään. Ja eikä kyllä välttämättä tarvi muuttuakaan. Mulla on ihan hyvä tälleen. Viihdyn itseni kanssa erittäin hyvin. Tulemme toimeen, minä ja Egonia, minä ja kaikki muukin tälleen. Ei oo mitään sen suhteen ongelmaa. Mutta ottakaa hei yhteyttä, jos siellä on tosi kiva poitsu. Eli tosiaan, sieltä kun lähdettiin reissusta, niin me perustettiin sitten sinkkujen kesken, missä oli kaikki sinkkumimmit ja sinkkukundit, niin WhatsApp-ryhmä, jossa ollaan sitten ihan niinku päivittäin yhteyksissä ja nähdään tosi paljon ja ollaan niinku tosi tiiviisti edelleenkin, että vaikka toistakin on jo 1,5 vuotta ja ajattelin, että niinku kaikki on vaan silleen, tiedätkö, ensimmäiset 2 viikkoa, että jee, vitsi, mikä jengi ja kaikkea, mutta ollaan edelleen. Ollaan tosi hyvissä väleissä kaikki. Ehkä minä olen eniten kuitenkin tekemisissä silleen mimmien puolesta niin ton Venlan, Jonnan, Sallan ja Emman kanssa. Et ne Pauliinakin kanssa on kyllä jonkun verran ollut, mutta niinku ne on sellaiset, keiden kanssa eniten tulee oltua sitten tekemisissä ja yhteyksissä. Ja sitten pojista on ehkä Samuli, Anders, Joonas ja Santerinkin kanssa ollaan aika paljon yhteyksissä. Mutta edelleen ollaan tekemisissä ja kukaan ei ole riidoissa keskenään, tai siis itse asiassa on varmaan. No Vilma ja Jonna nyt ei hirveän hyvin toimeentuu, mutta kaikki muut on silleen aika fine. No ei Jonna ja Tiiakaan kyllä tuu, mutta kaikki muut on ihan fine. Et ollaan tekemisissä paljon ja biletetään paljon. Ja kun mä oon ollut täällä baarissa töissä, niin nuo meidän ihanat poikaset on minua käynyt täällä viihdyttämässä enemmän ja vähemmän. Mutta tosiaan. Hauskaa meillä kyllä on ja kesällä on sit aikamoista hulinaa, että me ollaan RMJissä bilettämässä koko poppolla, että sinne sit kaikki moikkailee. Ja. Mut joo, tekemisissä ollaan. Kukaan ei oo kuristanut ketään ja se on ihan hauskaa. Mitä mulle kuuluu nyt? No mulle kuuluu ihan helekati hyvää. Mulla on itse asiassa Lappiin muutto nyt edessä. Ja muuttokuormat on lähtenyt ja kaikki on lähtenyt ja minä lähden myös kohta perässä. Ja tämä kaikki sen takia, että mä oon asunut nyt 5 vuotta. Tulee tänä vuonna Helsingissä. Paikkana aivan ihana, mulla on ollut ihan superihana työpaikka täällä. On ollut ravintolavalliksessa. Ja siellä on kyllä sattunut ja tapahtunut ja siellä ollaan oltu aika paljonkin. Mutta nyt tuli vaan jotenkin sellainen fiilis, että tarvii sen niinku tutun ja turvallisen ympäristön ja tarvii sen perheen siihen ja kaikki niinku siellä olevat ystävät. Ja tää on vähän sellainen rauhoittuminen meikäläiset. Mulla on tarkoitus nyt ainakin vuosi siellä olla, että käyn siellä lukion loppuun, mikä mulla on jäänyt kesken. Ja sen jälkeen mulla olisi tarkoitus lähteä niinku jossain vaiheessa hakea ainakin kätilöopintoihin, että se olisi sellainen niinku unelma-ammatti, mitä mä haluaisin tehdä. Ja aluksi mä mietin hirveästi sitä, että mitä nyt, että kun mä lähden Helsingistä, että eihän me saa, niin kuin Lapissahan ei ole niin kuin käytännössä mitään. Että mulla ei ole siellä mahdollisuuksia niin kuin mihinkään, mutta sieltä kestää lento noin tunnin. Niin tää ei ole hirveän silleen niin kuin kaukana kuitenkaan. Et, ja mä ajattelen tän niin, että aina mä pääsen takaisin. Mut nyt kun on vaan sellainen fiilis, että täytyy lähteä, niin sit täytyy lähteä. Et, kyllä, näin se vaan on. Olen aika väsynyt ollut viime aikoina ja muutenkin vähän stressaantunut ja kaikkea tällaista, että nyt täytyy vähän rauhoittua sitten. Ja tosiaan mulla on tarkoituksena siellä se lukio käydä loppuun ja siitä alkaa vähän miettimään, että mitä alkaa touhuamaan. Mutta tällainen vuoden pieni tauko tähän väliin. Kun sinne Lappiin lähden, niin sillähän ei ole mitään siis muuta syytä kuin se, että minä haluan mennä nukkumaan. Että minä varmaan niin kuin nukun vasta ensimmäisen kerran niin kuin tammikuun jälkeen sitten siellä
Lapissa, mut niin se, että on ohjelman myötä, vaikka niin aikaisemminkin jengi on tunnistanut, ei todellakaan niin paljon mitä nykyään, mutta että niin kuin on täällä baarissa ollut töissä, niin sit porukka on tosi paljon tullut juttelemaan, mikä on ollut minun mielestä ihan superihanaa. Ja on saanut niin paljon silleen kuitenkin positiivista palautetta ja jengi on tykännyt siitä, niin kuin, että miten suorasanainen on ja tällaista. Mutta tota, se ei todellakaan ole mikään syy, että lähden Lappiin. Et en ole niin kuin hiljentymässä, vaan mulla on tarkoituksena sitä alkaa nyt tekemään vähän sellaista vlogityyppistä hommaa, että meikkijuttuja ja tällaisia, kun mulla siellä Lapissa nyt sitä aikaa on. Että en ole mihinkään katoamassa, vaikka jotkut siellä ehkä haluaakin sitä, mutta no no no, musta ei noin vaan eroon pääsekään. Ja tota, minun elämää voi seurailla tuolla minun somessa, koska olen siellä aika aktiivinen, varsinkin Instagramissa, Snapchatissa ei niinkään. Mutta Instagramissa on aika aktiivinen, että siellä voi sitten seurailla meikäläisen sikkuelämää, koska ei siihen ketään löydy. Forever alone. Kesän aikana myös pääsette sitten Seiskasta kurkkaan, minkälaisessa kämpsykässä minä siellä Lapissa asustelen. Tulee semmoinen pienimuotoinen kotiesittely, tai ei varmaan nyt ihan pienimuotoinenkaan, vaan kotiesittely tulee sitten. Ja nähtäväksi nää, minkä värinen nähtäväksi jää, minkä värinen tukka mulla sillä kertaa on. Kuten niin kun näkyy, niin on taas jälleen kerran hiusten väri ja pituus muuttunut. Mutta tosiaan, oli ihan sikakivaa tehdä näitä videoita, ja oli ihan sikakivaa, että oikeasti on ollut tollasia näyttökertoja. Ja mä vaan niin iloinen tällä hetkellä ja onnellinen ja kaikkea laalalaa. Toivottavasti tekin olette viihtynyt. Kiitos siitä teille ja mulle ja minun työkavereille täällä kameran takana. Se herkistyy. Mutta tosiaan kiitos ihan sika paljon kaikille, jotka olette jaksanut kuunnella meikäläisen höpötyksiä täällä perjantaisin. Ehkä nähdään myöhemmin, ehkä ei, never know. Mut tää oli tässä. Heippa rallaa Sirin limpsissä nähellään.